tiedätkö mitä Turtle teki eilen? No en, mitä se teki? Se kilppikonna keittoo! Hyvä! Arvaa mitä Pythoni teki eilen. Elä, mitä se teki? Pythoni pentte! Tulipa mieleen helvetin hassu asia. No. Sulla on modemi. Ei. Haista nyt jo vittu. No on. No niin. No lieneekö sanoa enempää? Niin mitä? Niin. En ymmärrä. Mitäs modemilla tehdään? Meillä on purkkeihin ja messuun. Just. Voinko saada tähän jotain muutakin? Kasvatta puhelinlähtöä. Miinuspuoli on tällainen hirveä pikkusieluisuus ja nurkkapatriotismi. Sen jos minä tietäisin, niin viisas mies olisin, mutta... Hetkinen. Mitä minä tarkoitan tällaisella pikkusieluisuudella, saatana, että tehdään jostain asiasta niin, kuin niin pilkun tärkeää ja sitten kuitenkaan ilman, että sillä niin mitään suurempaa merkitystä on. Meillä on 10 futispeliä, sen jälkeen mennään juomaan viinaa. Joku äijä täällä kävi semmosia räpsimässä ja minä tulin ihan paniikissa, että mitä tässä nyt teen? X-akselin suuntaisen ohuen levyä johtavan sauvan, jonka sivupinta on lämpöeristetty lämpötila kohdassa X on hetkellä T, niin se funktion TX.T toteuttaa yhtälön T-naapulaan yhtä kuin Rokerta. Olet yllättänyt minua.